Per me è nato l'uomo e cavata questa pippera e abbracciare. Meinaa tuuli vähän ottaa. Mutta se ei ole mikään poikkeus täälläkään, että se on normaali. Pohjoisuuden kaunissa on kuva vähän äikempiä tuulen suuntaan sykkästä. Se on virheys. Saat jos liruma käynti, niin tarkkaan se tuulen suuntaan. Havaintopaikka on ennen kahtuma toisaalta soulun. Enpä tuota tiedä toisaalta. Kylmä on selityksen mutta sodan jälkiä täällä on muitakin. Tässä on selvästi lentokonemoottori. Niin kuin näkyy. Se voi olla jenkkiläisten moottori tämän, koska näyttäisi vähän modernilta tekniikalta tämä. Ei ole Nixmannin valmistama selvästi. Tämä on tämä voi olla Bostonin moottori. Olisiko tämä se sama CP? A30, mikä siellä on siellä, eiku A20, mikä se on siellä tunturissa tuolla, mitä meidän piti mennä poikien kanssa kahtoa nyt kesällä, mutta niin kyllä tää vaikuttaa sitten mun jenkki. Kyllä vaikuttaa siltä, on niin modernia tekniikkaa. Oh. Joo, sehän teki kaputin, kun hävittäjät ampui sen ja kaksi hyppäs varjolla siinä mäntä paikallaan vielä. Onhan tietysti sylintereiden sisällä kanssa tuolla, mutta se lentäjä tuli koneen mukana alas. Eiköhän se näin ollut. Se Hannu Valtonen kertoo siinä kirjassaan sitä juttu. Se pikkusen eri lämpöistä kuin Mateeralla tuo vesi. Jotenkin.
hiemat aallot on, mitä mä tein. Ei nää oo kunnon aaltoja nämä. Vai! Tää ei ole kunnon aaltoja täällä. Ei ole kunnon aaltoja. Mutta tuo on nopea malli, tuo näet, tuolla menee tuo parvi. Ne menee tosi nopeasti nämä. Nää on nopeita malleja kans nämä. Tästä samaan sarjaan. Totaalinen laivue lenti siinä kyllä. Tämä on sitten vähän semmonen erilaisempi poju, mihin ei parane kiinnittyvä, jos tämmönen merellä olisi. Eli tämä on varmaan germaanialaisesti. Ihan varmasti, mutta ei ole PMV-valmistama. Ei varmaankaan. Koska se on noin ehjä vielä. Joo, kyllä mä ensin olisiko se ollut kolmelta, kun mä heräsin, kun aura-autot ryskäs tuo. Ei kun vesisade. Tai en mä tiedä, oliko se vesisade, että se on varmaan lumituiskua, kun rummutti ikkunapeltiä. Mä luulin, että se on vesisade, kun tuli semmosia raskaita pisaroita, mutta se oli varmaan lunta vai. Ja sitten niin tuo aura-auto jyrissä sitten siinä Suomen 7 jälkeen. Kolmeen otteeseen se jyrähteli, että eihän sitä lunta niin hirveästi ollut tullut, mutta täällä on systeemi ihan eri kuin Suomessa. Eli täällä aura-autot ajaa, oli sitä lunta tullut tai ei. Et joka tapauksessa ne aura-autot lähtee niin kuin kierroksille. Kun on käsketty, se on palvelu ostettu, niin näet siitä. Oli sitten vaikka vettä satanut tai saha jauhoa tai lunta tai mitä tahansa, mutta täällä aura-autot kulkee silloin kun pitää, eikä silleen, että joku tietty senttimäärä tai jos on keskiviikkopäivä, niin sitten lähdetään. Tai miten sitten meneekään, mutta et kyllä täällä aura-autot on niinku elinehto. Tää on ihan eri homma. Suomessakin olla, että se aura-auto menee. Oli lunta tullut tai ei. Aura-auto menee säännöllisesti, jyrisee. Oliko kertaa lauantai kello 6 paikallista aikaa. Näin. Mutta päätän selostukseni nyt tähän, kun mä lähden tuonne keittää vähän sahtua. Mulla on aamiaista tuossa vasta suoraan aikaa 10:00 ja en mä sitä aamiaista tarvitse. Niin. Ja mä mietin sitä avantoa vielä. Kyllähän se aika suojassa paikka on, että siihen ei tuuli käy. Mutta täytyisi olla semmoiset niin raput alas, että tuo rantahomma, kun on matala, joutuu pitkästi kahlaa niin sillä pykeissä. Mä en oikein siitä niin hirveästi nappaa tai innostu siitä. Mutta mieluusti olisi semmonen niin rappu, niin kuin ylhäältä.